Hätäkeskus. Hei. Joo, ja missä olette? Tehtaan katuja 21 edessä. Ja mitä siellä on tapahtunut? Erilaiset tapaturmat, onnettomuudet ja sairaskohtaukset kotona, työpaikalla tai vapaa-ajalla ovat hyvin yleisiä. Maallikon apu on lähes aina nopein hoito. Sinne on nyt apua hälytetty. Onko teillä jotain, millä voisitte painaa sitä haavaa? Vakavassa hätätilanteessa on kysymys usein minuuteista. Suurin avuntarve on luonnollisesti silloin, kun ihmisen elintärkeät toiminnot ovat uhattuna tai jo lakanneet toimimasta. Tuolloin nopea elvytyksen aloittaminen jopa kolminkertaistaa autettavan selviytymismahdollisuudet. Jokainen meistä osaa tehdä edes jotakin avun antamiseksi. Toimettomuus on suurin virhe. Ensiapua ei voi antaa väärin. Että oikeastaan ainut väärä tapa on, että ei anna ollenkaan ensiapua. Että sekin, että tekee sen, mitä osaa. Ja silloin, jos on elvytystilanne ja on soittanut 112, niin kysyy sieltä, että osaatko antaa elvytystä. Mikäli se vastaa, että osaat, niin sanoo, että elvytä niin kuin sen on ohjattu. Muussa tapauksessa ne antaa sitten omat ohjeensa sieltä. Ehdottomasti tärkeintä on elintärkeiden elintoimintojen turvaaminen. Ehdottomasti hengitys, tajunta, sitten myöskin verenkierto ja niitä uhkaavat shokki, suuret verenvuodot. Ja tunnistaa, milloin on kiire soittaa 112. Entä milloin on tarpeeksi kiire ja miten hätäkeskukseen tulee soittaa? No, hätäpuhelu soitetaan todellisessa hätätilanteessa. Silloin, kun tarvitaan kiireellistä apua paikalle. Esimerkiksi tulipalo, onnettomuus, missä ihmisiä on loukkaantunut, tapaturma, sairaskohtaus. Tai jos tarvitaan vaikka poliisin apua kiireesti paikalle. Hätäilmoituksen tekemistä ei tarvitsisi mitenkään pelätä, eikä sitä varten tarvitse osata mitään tiettyä ohjetta. Riittää, että muistaa numeron oikein, 112. Ja soittaa siihen nopeasti. Ja hätäkeskuspäivystäjälle kerrotaan sitten yksinkertaisesti, että mikä on tilanne, mikä on hätätilanne ja osoite, että mihin apua tarvitaan. Ja sitten vielä on yksi tärkeä juttu, mikä täytyy muistaa, kun tekee hätäpuhelua, että hätäpuhelu soitetaan turvallisesta paikasta. Jos on esimerkiksi tulipalo, niin ensin mennään itse turvaan ulos. Palavasta tai savuisesta asunnosta ei saa jäädä soittamaan. Hätäkeskukset vastaanottavat noin 3 miljoonaa hätäpuhelua vuosittain. Tärkeää työtä hidastavat hätänumeroon kuulumattomat soitot. Joka 4. hätänumeroon soitettu puhelu on hätäkeskukseen kuulumaton. Helsingin hätäkeskukseen tulee vuosittain 431 000 hätäpuhelua, joista osa valitettavasti on sellaisia puheluja, joita hätäkeskukseen ei tule soittaa. Siellä on muutamia tahallaan häirintöjä ja osa on vahinkosoittoja ja sitten sellaisia, jotka pitäisi suoraan soittaa viranomaiseen, tällaisia tiedusteluluontoisia asioita. Ja valitettavasti me vastaamme myös yksinäisyyteen, uusavuttomuuteen ja syrjäytyneisyyteen liittyvissä puheluissa kaikessa kirjossa, mitä sinne sitten kuuluukaan. Hätä ei tule kello kaulassa, sanotaan. Mutta kun se osuu kohdalle, on parempi osata toimia oikein ja ripeästi. Miska Eriksson osasi. Joulun pyhinä olin luistelemassa tässä kotirannassa perheen kanssa ja avuhuutoja kuultiin tuolta jäältä. Luistelin sitten, näin miehen siellä, luistelin sen luokse ja ojensin käden ja autoin pois avannosta. Olisiko hän omin avuin selvinnyt sieltä avannosta ylös? Ei olisi, että kyllä se oli ollut jo kauan siellä avannossa ja jälkeenpäin kun keskusteltiin, niin sanoi, että oli jo toivo mennyt. Minkälainen tunne jäi tämän pelastusoperaation jälkeen itse pelastajalle? No, tosi hyvä mielihän jäi. Kaveri oli hyvissä voimissa ja pääsi sairaalaan ja hyvä mielihän se on, kun toisen hengen pelastaa.